Tervetuloa Nansaniin! Nyt ollaan Nansanin laskettelukeskuksessa 70 kilsaa koilliseen Pekingistä. Lähdettiin katsomaan tämmöstä laskettelupaikkaa, missä ennen ei ole käyty. Ja eiköhän käydä kurvailemassa joku mäki ja katsota, mille näyttää Nansan. Jos Kiinassa tulee laskettelemaan, niin kannattaa ehdottomasti valita joko arkipäivä tai sunnuntai. Lauantaina nämä on ihan täynnä nämä paikat ja hisseihin saa jonottaa sanotaan 10-15 minuuttia, ellei enempi. Tämä rinne tässä taustalla on tarkoitettu lumilauttailuharjoitteluun. Kuten näkyy, niin täällä on aika monilla tommoset kilpikonnat takapuolessa. Lähän lumilaatuun harjoitteluun voi vähän käydä kippesti ahterille, kun tahtoo aina kaattuilla. Rinteitä täällä Nansanissa on 20 ja hissejä on siten, että tässä on 3 tuolihissiä. Sitten on aika monen määrä noita mattohissejä ja tuttihissejä päälle. Ankkurihissejä täällä ei näytä olevan yhtä. Viikonloppuisin 4 tunnin lippu on 200 juania ja koko päivän lippu on noin 250. Eli ei hirveän kallista. Jos haluat ottaa vehket, niin se on sitten toinen 250 juania päälle. Ja 2 tuntia hiihoopetusta 2 lapselle maksaa 800 juonia. Nyt otettiin se pisin tuolihissi ylös tähän puoliväliin ja tässä ihallaan Pemaria ensin ja lähdetään hurruttelemaan tuosta rinnettä alas. Katsotaan minkä näköinen mäki tämä on. Ei muuta kuin GoPro tulille ja menoksi. Takana näkyy tommonen huippu, kävin sielläkin katsomassa, siellä oli Double Black Diamond rinne, jonka haastetta nosti se, että se oli myös kumpareikko. No, tällä laudalla niin 10 vuoden
pausin jälkeen, niin täytyy sanoa, että vähän teki tiukkaa, mutta alas tultiin ilman pyörimistä. Nyt törpäs huutamaan tuo systeemi. Ja laskettelukamojen hinnat vaihtelee, että täällä on halvempaa tavaraa kuin Suomessa ja sitten on paljon kalliimpaa. Ravintoloihin on haettu vähän tatsia Keski-Euroopasta, eli on burgereita ja snitseleitä ja snatseleita ja makkaralautasia. Mutta sitten on myös pikanuudeleita ja joku veti laualla päin. Sitten nämä on hauskoja nämä peppusoja. Ja sitten on myös burgereita tosiaan ja on sitten nuudeleita ja kiinalaista safkaa ja lihatikkuja ja kaikki. Olut on lämmintä luonnollisesti, eihän nyt kylmää olutta kukaan voi laskettelemassa juo. Ja Kankaalta löytyy ja kahvia ja Starbucksin kopio on tossa. Ja ihan mukava paikka. Kaiken kaikkiaan voin suositella tätä Nansanin laskettelukeskusta, jos haluaa olla rinteessä. Ei vejä vertoja Suomen rinteelle, esimerkiksi Vuokatti tai muut pohjoisen paikat, mutta ihan ok mistä. Niin se vaan laskupäivä kääntyy loppuun. Oli mukava päivä tällä Nansanilla. Pitää tulla uudestaan. Ja oho, tarkennus mennään heittää. Mutta tämmönen reissu tällä kertaa. Jos et on Nansanilla ollut, niin suosittelee mukavaa talviurheilua ja ei pahaa hintasta kiinni. Ei muuta kuin seuraavan kerran. Nyt ollaan täällä Nansanvuoren huipulla, mistä tämä lähtee tämä paikan jyrkinmäki. Ja tossa on Enter your own risk -mäki, mutta se saat ihan nyt Paltamon mieheltä jäädä laskemaan. Komiat maisemat. Katsotaan nyt miten Paltamon miehelle käy, tullaanko mitenpäin alas. No niin, vehket ois. Vielä lauta. Päivän vanha lauta ja näyttää niin kuin vuoden ollut käytössä. No niin, nyt. Katsotaan miten tässä käy. Siinä on kumpareikko. Se me jätetään välistä. Eihän tämä ole pahakka. Pikkusenhän tätä joutuu poikittain menemään, ei tätä uskalla lähteä laskemaan. Eikä tätä pysty. Joo, ei tänne ole lasten kanssa. Jos ei ole lauassa kantit kunnossa, niin itku pääsee. Oli ekaa kerta. 10 vuotta paussia, kun viimeksi lauvalla laskenut, niin otetaan ihan rauhallisesti. On niitä semmosikin ammattilaisia, jotka tämän selvittää. Ei ihme, kun oli merkintä, että vain omalla vastaan.